Heippa tirallaa, tässä Ari. Aattelin, että tehdään tänään En voi sua unhoittaa poies biisi Reaperilla, vaan ihan sen takia, että kokeillaan, että kuinka toi Reaperi toimii. Katsotaan joitain semmoisia yleisiä juttuja, mitkä helpontaa vähän tekemistä. Siispä aloitellaan ja avataan ensin Reaperi. Sitten laitetaan sinne yksi raita. Tuplanapsautan tällä track control alueella. Naps naps. Ja sitten nyt kun mä laitan tuosta äänitysvalmiuden päälle, niin se ottaa mun puheen sinne, koska oletuksena se ottaa tuosta mikkitöpselistä. Mutta vaihdetaan tää MIDI. Okei, täälläpäs ei olekaan mun kiipparia nytten. Eli vaihdetaan tää siksi aikaa vaikka Virtual MIDI kiippari, niin mennään katsomaan. Tämä on itse asiassa ihan hyvä, että tämä tuli tässä kohta. Options, Preferences tai Control P. Päästään asetuksiin. Ja täältä mennään justiinsakin tuohon, missä se melkein oli audio MIDI inputs. Ja sitten toi mun pikkuruinen Arturia kiippari näkyy jo täällä. Sitä vaan vaikka tuplanapsautan ja enable input, eli salli tai laita päälle inputti ja all MIDI input myöskin kuuluu tähän joukkoon. Ja sitten control message, eli kun siinä Arturiassa on jotain muutakin tommosia kiertokytkimiä ja muuta, niin laitetaan nekin tuosta saman tien päälle. Ja oikeastaan voitaisiin laittaa toi viimeinenkin ruksi tosta vielä sen takia, että sit jos mä nyppään, niin kun silloin tällöin nyppään ton kiipparin irti, niin sitten tää huomauttelee, että ei löydy kiipparia, ei löydy. Niin ei sen nyt tarvi kyllä. Se on jo tiedossa, että silloin ei löydy kiipparia, jos kiippari ei ole piuhalla koneessa kiinni. Ja sitten vaan OK, ja mennään katsomaan uudestaan, että onko meidän Arturia sinne tullut. Onhan se. MIDissä, niin kuin tiedämme, on 16 kanavaa, mutta laitetaan nyt, että se kuuntelee, tai tämä Reaperi kuuntelee niitä kaikkia. All channels. Sitten voidaan vaikka kokeilla, jos mä soittelen tästä kiipparista jotain. Noin. Niin. Ja vaikka vielä mitään soitinta ei olekaan laitettu, niin se huomaa, että kiippari on kiinni vilkuttamalla keltaista palkkia. Jospa tehtäisiin tästä vaikka ensin melodia. Eli tuplanapsautin tuohon nimilaatikkoon ja sille sitten melodia. Ja toi punainen oli siis äänitysvalmius, että siellä on nyt valmiina äänittämään. Ja kun meidän inputti on MIDI Arturia, niin se äänittää justiinsakin tuosta kiipparista tulevia MIDI-viestejä. No sitten Effects-napista laitetaan vielä soitin. Otetaan täältä. Täällä on nyt kaikki mahdolliset efektit, mutta jos napsautetaan tuolta Instruments, niin sitten niitä on vähän vähemmän. Okei, hyvä, että tuli taas tässä vaiheessa puheeksi. Tämäkin mennään vielä asetuksiin ja nyt tämä ei löydä kaikkia soittimia, joita tähän tiatsikkoon on asennettu, koska mä justiinsa resetoin tän, niin tulee mahdollisimman alkuperäinen. Mentiin nyt tuonne plugins ja VST, ja sitten täällä on tämmöinen polku, että
mistä kaikkialta se etsii soittimia. Ja täällä nyt ei ole sitä polkua, missä mun aika moni soitin on. Mennään vaikka tuosta Edit Path List. Ja sitten sinne voi joko ihan kirjoittaa itse tai sitten voi napsauttaa tuostakin, että Add Path. Lisätään siis polku. Ja se, minkä ajattelin sinne lisätä, on C-kiintolevyllä VST Plugins. Mä oon joskus tehnyt siis tämmöisen hakemiston tuonne kiintolevylle, minne mä oon sitten laitellut lähinnä semmoisia vanhoja soittimia, mitkä ei ole oikein itse tiennyt, että minne niiden pitäisi mennä. Ja sitten tosta vielä napsautin Rescan ja katsotaan nyt uudelleen niin, että se tutkii, että mitä muutoksia on tullut. Elikkä naps. Ja tässä nyt ehkä katsotaan, kuinka kauan menee. Mahdollisesti nopeutan tätä sitten vähän siinä lopullisessa videossa, jos kestää liian kauan. No eipä kestänyt liian kauan. Sitten vaan OK ja mennään uudestaan täältä. Instruments. No eipä niitä nyt hirmu paljon tullut lisää. Puuttuuko täältä nyt sitten kuitenkin se, mitä ajattelin, että sinne ei kun nytpä se ehkä tiedän. Tämä on nyt vähän tämmöistä taas. Mennään vielä. Ja mulla joskus kun ajattelin, että kiintolevytila loppuu, niin mä laitoin tänne myöskin vielä D-kiintolevylle saman VST-plugarit, että noin ja noin. Ja sieltä löytyi vielä sitten muutama. Ja odotellaan nyt tätäkin, ja jos tässä nyt kauhean kauan kestää, niin mä sitten nopeutan. No niin, ei siinä nyt älyttömästi aikaa mennyt. Sitten siihen tuohon välillä tulee semmoisia, että missä se vähän epäilee, että joku plugari olisi mennyt aivan juntturaan, että ei toimi ja että haluatko keskeyttää, niin siinä ei kannata olla liian hätäinen. Siellä on jotain semmoisia plugareita, jotka vaan kestää vähän pidempään kuin toiset. Noin, mennään sitten nyt katson tuolta ja Instruments. Okei, no nyt näyttää semmoiselta, että täällä rupeisi olemaan kaikki soittimet. Ja nyt niitä on niin paljon, että kun mä ajattelin, että Synth 1 voisi olla se, mitä me laitetaan nyt tähän melodiaksi, niin sen voi tuolta sitten suodattaa. Tämä on tämmöinen japanilais-syntesoija menneiltä vuosilta, mutta aika hyviä presettejä tässä on mielestäni. Otetaan täältä semmoinen, mitä mä vähän mietin, Mr. Wobble-Chen ja Levire. Nämä on siis netistä joskus haalittu. Ja siellä on innokkaat harrastajat niitä väsäilleet, kokeillaan. Toimii. Sitten tässä kohtaa niin voitaisiin laittaa vaikka metronomi päälle nyt kun soitetaan melodia niin, että tulee sitten taimissa. Metronomi pikakuva on tuolla ylärivissä. Napsautaanpa sitä ensin hiiren kakkosnapilla, ei oikealla napilla nyt. Ja sitten me voitaisiin laittaa tuolta napsutin napsuttaan ennen äänityksen alkua. Meille ehkä 1 tahti riittää. Ja mä laitan metronomin volumea, vaikka tuplanapsautan, se menee sitten tuohon oletusarvoon se pikkasen kovemmalle, että kuulen täältä luureista sen hyvin.
Tässä on kaikenlaisia mahdollisuuksia. Tänne pystyy esimerkiksi laittamaan kaikki omat napsutin äänensä ja sitten pystyy vähän sitä patternia, mikä se nyt sitten olisikin, niin muokkaamaan, että minkälaisia soundeja milläkin tahtiosalla se soittelee ja niin poispäin, mutta eipä nyt mennä siihen. No tuolta tietenkin voidaan ruksata enable, eli laitetaan päälle, jos huomaatte, niin tää sama, tai se näkyy tuossa, se metronomi muuttuu tuommoisen vihertäväksi. Laitetaan nyt päälle tästäkin, sen saa siis päälle ja pois ihan hiiren ykkösnapilla. No, ennen kuin ruvetaan tuota biisiä, tai ennen kuin alan sitä soittelee, niin laitanpa tempon sopivaksi täältä, missä lukee BPM, beats per minute. Sitten kun sen päälle menee, siinä lukeekin tap, sitten siihen voi taputella hiirellä. Jotain tuommoista. Ja sitten laitan äänityksen äänittämään. Tässä se voitaisiin laittaa tästä pyöreästä punaisesta napista. Ja niin kuin siinä lukeekin, niin Ctrl R on sen pikanappi. Ja koska tässä biisissä on kohotahti, mutta reaperissa ei, niin tulkoot sitten eka tahti tyhjäksi ja sitten se ekan tahdin viimeisellä neljäsosalla siihen tulisi. Mä nyt vähän häsään tässä, kun nostan tuota kiipparia lähemmäs. Noin. Okei, sitten painan täältä Ctrl R ja sitten rupean soittelemaan. Noin, sitten välilyöntiä painoin tuossa äsken ja tallennetaan. Ei se nyt ihan täydellisesti mennyt, mutta ei haittaa, koska mennäänpä sitten, mä tuplanapsautan tätä MIDI-aluetta, niin päästään pianorolliin. Suurennetaan tää sitten. Rullailen täällä kiipparialueella ylöspäin hiiren rullalla. Ja voisin vaikka zoomata, pidän Control-napin pohjassa ja rullailen vähän ylöspäin. Sitten voisin myöskin rullailla tonne ilman Control-nappia, niin tää sitten sivusuunnassa sitä myöskin zoomaa. Mennään vaikka Home-napista tonne alkuun. Ja sitten ihan vaan siellä näyttää olevan jotain vinksin vonksin nuotteja. Tuossa on ihan selvä fiba. Tuplanapsautan sen pois. Ja kuunnellaan vaikka tästä. Taikka itse asiassa tehdään se ensin niin, että 8/8 nuotti on pienin, mitä tässä laulussa on, niin mä vaihdan ton gridin, eli ruudukon, niin että täällä on tämmöisiä himmeitä mustia pystyviivoja, niin ne on nyt 8/8 nuotin välein. Sitten painan Q-kirjan, niin kuin kvantisointi. Ja joo, gridi, eli 8/8. Ja sitten täällä lukee selected notes, no ei vaan all notes, eli valitaan siihen kaikki nuotit. Ja position and note, me voitaisiin ehkä tehdä tästä aika legatoa. Eli laitetaan toi note end myöskin
sinne ja sitten OK. Ja nyt jos kuunnellaan, niin välilyönnistä muuten lähtee soitto soimaan niin kuin kaikissa muissakin sekvenseriohjelmissa, että eipä suuri yllätys. Välilyönti. Ja sitten tässä heti huomattiin, että kun on liian legatossa, niin ei ne erotu toisistaan mitenkään. Otan täältä snapin pois, eli hevosen kenkä magneetti sitoo noin toisiinsa kiinni. Sitten hiiren kakkosnapilla valitsen sieltä, mitä nyt haluankin milloinkin valita. Ja sitten lyhennetään näitä vähän, että ihan hiiren ykkösnapilla. Eli hiirellä on monenlaista käyttötarkoitusta tässä. Näitä voi siirrellä ees taas. Laitetaan hetkeksi aikaa snappi päälle, niin saadaan toi takaisin tuohon oikeaan kohtaan. Ja sitten kun ollaan tuossa lopussa niitä voi lyhentää. Eli kaikki, mitkä on valittu, niin tämä vaikuttaa niin. No niin, mäpäs tästä kuuntelen vielä. Ja toi oli se, mitä pelästyin eka. Mä luulin jotenkin, että ollaan tässä myöhäisemmässä kohdassa, mutta katsotaan se ihan kohta. No niin, tässä oli se varsinainen, mistä multa puuttuu tuosta, tai soitin sen verran ylhäältä tuosta kiipparissa, että sieltä jäi toi des puuttumaan. Mutta noin, se sinne tuli. Se mitä tuossa äsken tein, niin jos pidän hiiren rullaa pohjassa, niin tämä muuttuu käpäläksi ja sitten sieltä voi siirtyillä raahata tätä ihan minne vaan. No niin, toi loppu on ihan ok. Lyhennän tästä tuoltakin pikkasen. Noin, kyllä meillä nyt suunnilleen tämä melodia olisi tässä. Voitaisiin tästä pitää muutaman sekunnin tauko ja jatkaa sitten seuraavasta. Eli ihan sekunniksi pariksi hei hei. Ja täällä ollaan taas. Tehdäänpä seuraavaksi vaikkapa soinnut siihen. Otan äänitysvalmiuden pois melodialta. Tehdään toinen raita. Hetkinen muuten, tässä kohtaa olisi ehkä hyvä tallentaa, varsinkin kun mä jossain tekstissä sanon, että tallentakaa mahdollisimman usein. Laitetaan tuohon. Hetkinen, mä teen tälle. Tai jo Create Subdirector, se melkein kannattaa olla aina päällä. Et sit jos vaikka tässä tapauksessa siinä ei mitään laulua todellakaan tule, niin ihan muuten vaan voisi. Mutta jos tulisi, niin sitten ne audiotiedostot menisi omaan hakemistoonsa. Unhoittaa. Noin. Ja sitten kun on tallennettu, niin sitten se tulee tonne
vasempaan yläreunaan, että on tallennettu. Ja sitten kun teen taas jotain muokkausta, niin sitten siellä lukee modified. No niin. Taas täältä MIDI. Kiippari päälle. Soinnut. Ja nyt teenpä tämän vähän eri tavalla. Pidän Control-napin pohjassa ja raahaan tänne tommosen suunnilleen samanpituisen alueen. Tässä muuten semmoinen, otetaan vielä pois naps ja delete, semmoinen huomattava, että jos mulla on tämä valinta täällä, eli jos mä oon valinnut tämän äskeisen raidan ja sitten yritän Control-napin kanssa piirtää uutta raitaa, niin eipä tulekaan uutta raitaa, vaan se kopioi tämän äskeisen. Eli tässä kansi aina toi valinta napsauttaa pois päältä, eli missä tahansa tyhjässä kohdassa. No niin, sitten tässä on sointuraita. Pistetään sinne soittimeksi vaikka semmoinen sähköpiano, jonka nimi on Sweet Case. Nämä molemmat soittimet, Synty 1 ja Sweet Case, on ilmaisia. Mistä lienee? Jostain googlattu. No niin, sitten taas tuplanapsautin tänne Piano Roll näkymään. Ja suurin osa näistä soinnuista menee puolen tahdin välein. Mä napsautan tuolta ja laitan, että puoli nuotti gridi-arvoksi. Sitten voisi taas vaikka vähän zoomailla tuossa. Ja mennään sittenkin täältä hetkeksi pois. Täällä on, toivotaan, että se nyt näkyy täällä. Mä oon joskus laittanut tänne semmoisen, kun siis ei näy chord gun. Se olisi kyllä tässä kohtaa hyvä olla. Katsotaan, olisiko se. Mennään tuonne Reapack Browse Packages. Ja chord gun. Siinähän se olisi. Naps ja actions install. Ja apply. OK. Ja katsotaan nyt chord. No, kyllä näitä nyt täällä on chord ganeja vaikka kuinka. Tossa taitaa olla se. Joo. Eli tuplanapsautin. Mä nyt kun en ole pianisti, niin saan luultavasti nopeammin tehtyä tällä chord gunilla sinne noi soinnut. Ja sitten mä taas tuplanapsautan tuohon tyhjään MIDI-alueeseen. Kun täällä on näitä extensions, niin toi Reapack ja SVS, ne on kyllä melkein puolipakolliset, että ne kannattaa kyllä laittaa sieltä löytyy tällaisia ihan oikein hyviä juttuja. Voisi vähän, laitetaan niin, että ne molemmat nyt mahtuisi suurin piirtein tuohon. Okei. Ja sitten sävellaji oli F-duuri tuossa alussa. Ja sitten mä vaan shiftin kanssa, eli mikä tämän vaihtonäppäin on suomeksi vissiin, niin rupean täältä napsuttaa. Ai niin, aloitetaan tuosta tokasta tahdista, kun se, ja laitetaan vielä snappi päälle, niin se napsahtaa sitten
oikeaan kohtaan. Niin, Shiftin kanssa täältä napsuttelen sinne F-duurin. Ei kuulu mitään, miksei. Voisi laittaa. Kyllä täällä nyt asetukset. Use all MIDI inputs for step recording. Sitten meillä on tuossa toi step input päällä. No, jos ei kuulu, niin ei kuulu. Katsotaan nyt sitten. No niin, siinä ehkä tuli valmiiksi. Sitten laitetaan chord gun. Sieltä ruksataan pois ja taas suurennetaan. Mennään tuosta vielä alkuun. Ja nyt se, mitä toi chord gun tuossa tekee, niin se laittaa kaikki soinnut perusmuodossa. Me voitaisiin tässä kohtaa tehdä vielä semmoinen tempaus, että mä rinkuloin hiiren oikealla, siis hiiren kakkosnapilla noin kaikki korkeimmat nuotit ja transponoidaan ne oktavia alemmaksi. Tehdään tässä siis samalla sointukäännöksiä. Eli T-kirjain noin ja selected notes kyllä. Täällä vaihtoehtona olisi all tai selected. Laitetaan, että noin valitut nuotit ja tuohon puolisävelaskel laatikkoon, että niitä siirrät -12 pykälää. Niin kuulostaa ehkä vähän kivemmalta tää. Homesta alkuun ja kuunnellaan nyt vaikka läpi. Mäpäs käyn ottamassa tässä kohtaa metronomin pois päältä, se siellä ihan suotta naksuttelee. Eikäpä äänitysvalmiuttakaan nyt ehkä tässä, jos tarvita. Yksi viba sinne jäi, eli harvinaisen vähän. Nyt otetaan 4. osa, eikä sekään mikään suuren nyt ollut. Hetkinen, jossain noilla nurkilla. Tuolla on siis tahtinumerot tuolla ylhäällä, löytää. Oliko se tahti aikaisemmin? Joo, jos tuosta ihan nuotin mukaan mentäisiin, niin toi C7 tulee vasta tuolle viimeiselle tahtiosalle. Ja tuohon voitaisiin vielä laittaa yksi F7, ei kun F-duuri, anteeksi. Voin sen vaikka tuolla ihan yksinkertaisesti tuplanapsutella tonne. Jep. Tallennetaan taas. Tässä on montakin vaihtoehtoa, joko tuosta Save Project tai File Save Project tai sitten Ctrl-S. No niin, pysähdytäänpä tähän taas hetkeksi ja nähdään ihan kohta. Ja täällä taas. Basso voisi olla ehkä meillä nyt seuraava. Tehdään tänne. Bassoraita. Ja se, miksi tämä nyt muuttui oranssiksi,
niin johtui siitä, että meillä on täällä Reapack, ei vaan SVS, jonne on määritelty autocolor. Ja mennään kurkkaan, että mitä täällä. Niin se huomaa, että jos raidan nimessä on basso, niin sitten se laittaa sinne tämmöisen kauniin oranssin värin. Joo, kokeillaan tehdä basso vaikka niin, että mä taas yritän sen tuolla kiipparilla soitella. Eli midi ja arturia inputiksi. Ja nyt meillä on taas äänitysvalmius siellä, että eiköhän sitten vaan pistetä äänitysäänitä. Voisi tietty kokeilla ensin. Ai niin, soitinkin olisi hyvä olla. Mä ajattelin, että otetaan tähän semmoinen kuin Sforzando. Sekin on ilmainen ja semmoinen vanha. Sen kun imuroi niiden valmistajan sivulta, niin siellä saa sitten kaupan päälle vielä Free Sounds. Ja siellä on Garritanin Jazz Upright Bass 1 lite. Tässä Sforzando on siitä hauska, että tänne voi tehdä omiakin soittimia tai perustuu semmoisiin lyhkäisiin sampleihin. Mutta se olisi sitten taas eri videon aihe. Mutta on kohtuullisen semmoinen luonnollisen kuulonen. Täältä vähän oktave miinus tai ehkä parikin. Joo. Teen taas tässä vähän siirtelyä. Okei, kokeillaan sitten. Taas Ctrl R:stä äänittää. Ei ollut sittenkään hyvä. Mulla oli sen verran matalalle laitettu nyt toi kiipparin oktaviala, että laitanpa sittenkin yhden pykälän ylemmäksi. Noin. Koska sieltä sitten äänet loppu näin kesken tuolta matalalta. Tallennetaan nyt, vaikka siellä vähän oli hämäryyttä. No niin, sitten mennään katsoa vähän tarkemmin, mitä siellä oikein. Korjataan tonne.
No niin, kutakuinkin näin. Voitaisiin ehkä kvantisoida tämäkin päin Q-kirjainta. Ja OK. Ja otetaan tuolta sitten snappi pois, niin vai itse asiassa tässä soundissa ei toi legato taida haitata, että kokeillaan vaikka tuolta. Joo, eipä se. Sen sijaan nämä voimakkuuserot nytten vähän siellä haittaa. Kokeillaan tehdä semmoinen hommeli, että mä täällä alhaalla voimakkuusviivoja rinkuloin semmoiset, mitkä on vähän matalammalla kuin muut ja sitten nostan niitä. Niin tulee vähän tasaisemmaksi. Tuolla on vielä yksi tommonen vihreä. Mennään sen kohdalle ja otetaan siitä voimakkuusviivasta kiinni. Onpas siellä muuten kaksi bassoääntä nyt sattunut samaan aikaan. Katsotaan mitä siellä. Okei, siellä oli vaan joku pieni fiba. Nämä soitinsoundit on muutenkin vähän epätasaisia voimakkuuksiltaan, että toi basso ei kauhean hyvin kuulu. Voitaisiin itse asiassa ottaa sieltä äänitysvalmius pois, laittaa vähän isommalle ja melodia vähän pienemmälle, että voi. No, niitä voi sitten hienosäätä myöhemmin. Okei, nyt meillä olisi sitten basso valmiina. Mäpä tallennan tässä kohtaa Ctrl S. Ja pidetään taas ihan pikkuruinen tauko. Ja täällä taas. Sitten me voitaisiin tehdä joku korkea ääni sinne vielä. Korkea stemma. Ja taas kiippari tuolta. Ja soittimeksi vaikka joku flute, mitäs täällä on tarjolla. No toi DAL flute on semmoinen, että tässä on siitä demoversio. Ja demoversio on muuten hyvä, mutta se soittaa vaan yhden oktavin alueelta. Ja hetkinen. Ai niin, täältä Octave Plus. Joo, mutta ei se nyt meitä tässä haittaa. No joo, kokeillaan. Kyllä melkeinpä laitan taas äänityksen äänittäen ja sitten sieltä vaan katsotaan mitä tapahtuu. Ja välilyönnistä pysäytin, tallennetaan. Sitten taas naps piano rolliin. Ja mä napsautan täällä suunnilleen ton keskikohdasta, niin sit pystyy taas zoomaan. Eli se zoomaa aina siihen kohtaan, mihin on napsauteltu. Eli naps tonne huilu
stemman keskelle, niin se sitten ihan sopivaan kohtaan zoomautuu. Jaha, sitten voitaisiin täällä putsailla. Kuunnellaan vaikka, tai itse asiassa kvantisoidaan ensin taas Q-kirjaimesta ja OK. 8. osa gridi näytti olevan. Mä luulen, että se on ihan sopiva. Joo, tää oli aika lailla ok. Mäpä taas tallennan ja nähdään ihan kohta. Ja täällä taas. Se mitä vähän ajattelin, niin tänne voisi sopia sellaiset soinnut, mitkä olisi ikään kuin pitsikato jousilla soitettu vielä sille takapotkuina tai että ei ainakaan ykkösille. Ja sitä varten tehdään tästä sointuraidasta kopio. Napsautan sitä oikealla napilla. Täällä on muun muassa tämmöinen kuin Duplicate Tracks. Ja se tekee siitä samanlaisen kopion kuin mitä se tuossa onkin. Vaihdetaan tänne vaan nimi, että soinnut taikka jousisoinnut. Ja sitten mennään tänne taas naps. Ja nytten vaihdetaan nyt ainakin tuonne 8. osa. Ja jos mä otan sieltä tuon ensimmäisen 8. osanuotin pois, ja sitten me tästä saatais niitä lisä 8. osia. No sitten mennään kurkkaan ton Actions-listaa. Ja sitten koitankin muistella, että miten tässä. Tän itse asiassa melkein mennyt helpoin on niin, että jos jätetään valitsematta noin lyhkäiset nuotit, niin sitten mä vaan täältä teen näistä kaikista muista yhtä lyhyitä. Eli rinkuloin hiiren oikealla napilla ja tehdään kaikista 8 osia. Tämä on melkein se tässä kohtaa fiksuin. No niin, nyt meillä on niin kuin joka tahdin ikään kuin toisella 8. tai joka puolinuotin toisella 8. osanuotilla, niin tommonen nuotti. No sitten ruksataan tämä hetkeksi pois ja vaihdetaan soitin. Eli taas tuosta Effects-napista Remove Sweetcase ja lisätään. No nyt ensimmäiseksi tulee mieleen tommonen Expand
joka on ostettu joskus halvalla jostain supertarjouksesta. Tämä muistaakseni tuli aikoinaan Pro Toolsin mukana, mutta sitten sitä ruvettiin myymään erikseenkin. Ja mitä me jostain katsoin, niin tätä myydään edelleen, mutta sen hinta on nyt taas noussut. Tai varmaan siitä tulee sitten taas jotain tarjouksia joskus. Mutta muistaakseni tuolla Strings-osastolla oli, katsotaan tuommoinen Spiccato Strings Up and Down. Muistaakseni oli ihan ok. Sitten laitetaan tuosta soolotetaan toi jousisoinut ja joo. Sitten taas tuplanapsautan painan T-kirjainta ja laitetaan niitä vähän korkeimmalle. Ja nyt all notes ja 12 puoliaskelta eli oktaavin verran. Se mitä tälle voisi vielä tehdä on laittaa sinne yksi plugari lisää. Ja se ajattelemani plugari olisi delay. Ja täällä tulee Reaperin mukana rea delay. Jos olisi vaikka 1/8 jäljessä tuosta muusta, niin miltä se sitten kuulostaisi? Ja sitten miltä se kuulostaa tässä ympäristössä. Jotain tämmöistä. No sitten miksaamiseen voisi käyttää vähän aikaa. Mäpä tallennan taas tän nytten Ctrl S noin ja nähdään ihan kohta. Ja täällä taas. Jos me halutaan tähän lisätä vähän stereovaikutelmaa, niin semmoinen Nixi-pirkan niksi, mitä mä oon silloin tällöin tehnyt, on, että laitan soinnut sinne 2 kertaan vähän eri soundeilla ja eri korville. Ja kokeillaan vielä semmoistakin, vaikka meillä on nyt tietty noi jousisoinnut tuossa, mutta testataan noita matalia sointuja. Sitten mä taas napsautan oikealla napilla ja tehdään tästäkin kopio, duplikate. Noin. Ja jos laitetaan tää vaikka soinnut O ja tästä tulee soinnut B, niin että niillä on sitten jotain ero. Ja tehdään vaikka vielä semmoinen, että ne tästä erottuu, niin napsautan hiiren, tai siis valitsin ne molemmat ensin naps ja sitten Control-napin kanssa tai Shiftin kanssa, sillä nyt ei ole tässä väliä, kun ne on peräkkäin. Ja napsautan sitten oikealla napilla track color, laitetaan vaikka random, eli set tracks to one random color. No eipä se nyt paljon muuttunut, kokeillaan vielä uudestaan. No niin, nyt ainakin erottuu joukosta. Ja sitten kun ne samat on täällä miksausikkunassa, niin tästä on helppo soinut O. Mä pidän tuosta stereopanorointinapista kiinni hiirellä ja tönttään hiirtä eteenpäin ja sitten taas vasemmalle kun mennään, niin tuonne taaksepäin. Sitten vaihdetaan
jommankumman soundi vielä. Mennään tosta. Otetaan toi Sweet Case pois. Sitten vähän tutkitaan, että mitä meillä. Kyllä siihen varmaan joku ehkä tommonen pianon tapainen soitin. Katsotaan, onko meillä täällä mitään. Mitäs pianoja? Grand Rhapsody, joo. No otetaan tosta vaikka tommonen vaan. Miltä tää kuulostaa? Joo. Niin, ei ole nyt cembalo-soundia tai semmoista. Siitähän voisi ottaa jotain vielä lisäksikin. Otetaan. No katsotaan, jos ottaisiin tuon synty ykkösen, sitten laittaisiin tänne jonkun vähän leveämmän. Tai hetkinen, tossahan se olisi se harpsichord, mitä. Jep. Ja sitten pikkusen hieno säädetään niin, että melodia kuuluu sieltä ylipäätään niin kuin ollenkaan. Mennään kokeilemaan vielä semmoinen, että laitan tuosta, transponoin sen oktavia ylemmäksi, mitä sitten tapahtuu. Joo, ja sitten otetaan tuota flutea tuolta pikkusen matalamman. Joo. No sitten yksi juttu vielä, mikä tässä vähän kiusaa, on se, että toi flute on ilmeisesti viritetty pikkasen korkealle. Se kuulostaa vähän vinolta. Niin mennäänpäs sinne vielä ja laitetaan tähän tuolta kokkososastolta rea tune. Mulla menee aina sekaisin rea pitch ja rea tune, mutta laitetaan ensin rea tune siihen. Katsotaan, että onko se oikeasti. Eikä tää nyt analysoi. Tää rea tune on siis hirmu pätevä härveli silloin, kun halutaan putsata laulua. Eli tehdä laulusta puhtaampi siis, jos menee vähän epävireisesti. Tällä pystyy tietty analysoimaan ihan mitä vaan. Tämä ei kauhean hyvin toimi soittimissa, siis äänen putsaus mielessä, mutta katsotaan nyt, mitä tämä sanoo.
Eli vähän on, ei nyt kauhean paljon, mutta pikkusen on korkeata. Eli tässä, jos se olisi tuolla viivalla aina, niin se olisi niin kuin, täysin puhdasta. Mutta sitten laitetaan tähän vielä se äsken mainitsemani Rea Pitch, jolla voidaan tuoda sitä ääntä ylös tai alaspäin ihan niin kuin halutaan. Ja siinä on pienin yksikkö on sentti, joka on siis, niin kuin ehkä tiedättekin, niin puoli sävelaskelin 100-osa. Ja mä tuossa joskus vähän etukäteen katsoin, että mikä olisi sopiva arvo tähän, niin -15 on aika ok. Ja laitetaan se tonne ennen Rea Tunea, niin sitten se vaikuttaa ja mennään katsomaan sitten tonne Rea Tuneen. Painan, ei vaan hetkinen, tuolta mennään tonne alkuun ja sitten katsotaan, että vaikuttiko se mitenkään. Joo, aika ok. No sitten täältä jätin alun perin, kun soitin tätä, niin jätin tarkoituksella tuon loppuosan pois, koska se on sama kuin alkuosa. Ja kopioidaan se nyt vaan sinne. Rinkuloin äsken nämä kaikki hiiren oikealla napilla. Ja sitten painan S-kirjainta niin kuin sakset. Ja deletellä hännät pois. Ja no tässä olisi nyt 2 tapaa tehdä. Me voidaan ehkä tehdä sillä hankalammalla tavalla. Eli mä valitsen täältä tuommoisen, että kohotahti. Tai hetkinen, ei meidän tarvitse ehkä nyt tässä kuitenkaan ottaa kohotahtia erikseen, vaan katsotaan vaan, että minne päättyy duuriosa. Okei, eli tohon. Ja mä maalaan täältä alueen, joka alkaa tuosta kohotahdista ja päättyy sinne duuriosan loppuun. Ja sitten Shift R, niin kuin region. Ja sitten sinne tuli tuommoinen alue, jolle se antoi nimeksi numero 1. Ja sitten tehdään tuosta tuonne loppuun vielä toinen alue. Paitsi nyt hetkinen mietitään, missä kohtaa se kohotahti tulee siihen taas uudestaan. Okei, tässä. Eli joo, sieltä jää nyt toi viimeinen häntä, tai viimeinen 4/4 pois. Ja sitten taas Shift R, toinen region numero 2, mutta mennään antaa näille vähän paremmat nimet. Molliosa. Ja toi eka oli tuolla sitten tietenkin duuriosa. No täältä SVS Extension, siellä on tämmöinen region playlist. Mennäänpä sinne. Ja täällä sitten napsautan vaikkapa tuosta plussasta, eli tehdään uusi
soittolista. Se voi olla ihan minkä niminen vaan, olkoon nyt vaikka Untitled. Noin, ja sitten hiiren oikealla napilla vaikkapa, että add all, kaksi regions duuriosa ja molliosa. Ja sitten tänne vielä, että add region duuriosa. Ja taas hiiren oikealla napilla edit project ja tehdään siitä uusi projekti. Crop project to playlist, nev project tab. Niin napsista. Ja hetki ootellaan. Noin, sitten voidaankin sulkea. Ja nyt siellä on duuriosa, molliosa ja duuriosa. Mä voin vaikka alt napsauttaa nyt tää regionit tuolta pois. Sitten ehkä, tempo. Tää ei ottanut sitä tempoa sieltä, kokeillaan. Tai itse asiassa voidaan katsoa täältä, mikä se meidän tempo olikaan. Okei, 85. Ja laitetaan nyt sama tänne. Sitten vielä kuunnellaan, että mitä tuli tehtyä. No niin, eiköhän tää nytten ole sitten aika sillä kelvollinen, että toivottavasti tästä nyt on saanut jotain käsitystä siitä, että miten Reaperilla mitäkin tehdään. Ja tavataan taas sitten seuraavien projektien merkeissä joskus. Että mukavaa päivää ja kaikkea semmoista. Hei hei!